Hammastunturin erämaa, eli Hammaskaira, on legendaarinen ja monipuolinen erämaa Lemmenjoen kansallispuiston ja Saariselän välissä. Mä kävin siellä syyskuussa 2021 raskaalla, mutta ikimuistoisella vaelluksella, jonka aikana mä kuulin Pahaojalta Ivalojoen Kultalalle, Appistunturille, Hammastunturille ja Kirakkajoen kautta aina Inariin asti. Mä päätin sen reissun jälkeen, että mä palaan näihin maisemiin vielä joskus, mutta mä en olisi osannut arvata, että mun paluu tulee tapahtumaan erämaan eteläisessä osassa, alueella, joka jää ikään kuin Ivalojoen taakse muusta erämaasta eristyksiin. Sen alueen voidaan myös laskea kuuluvan Peurakairan metsäerämaahan, joka on nykyisin jo avohakkuilla monista paikoista pirstaloitu. Näitä maisemia kuitenkin hallitsee ikimetsä, yhdessä soiden kanssa laakeita vaaroja maalaillen. Täältä puuttuu kaikki suuret maamerkit, eikä kovinkaan usein kuule, että kukaan täällä kävisi, vaikka tällä alueella on pitkä historia poronhoidon ja eränkäynnin merkeissä. Mä kävin siellä Hammaskairan ja Peurakairan rajamailla alkukesästä 2025. No niin, tervepä terve vaan kaikille. Se olisi toukokuun viimeinen päivä ja mulla on alkamassa 8 yön seikkailu jonkinlaiseen metsän ja suon muodostamaan labyrinttiin. Kieltämättä vähän jännitti lähteä tälle reissulle, että on odotettavissa aika vaikeita suunnistusmaastoja ja ehkä muutenkin vaikeakulkuisempaa metsää. Mutta muuten ihan hyvät fiilikset. Olen mielestäni ihan hyvin valmistautunut tähän reissuun ja kesäloma alkoi tuossa pari päivää sitten. Ja vaikka tuossa matkalla sateli jossain vaiheessa aika paljon, niin nyt on ihan hyvä keli. Katsellaan tuota reittisuunnitelmaa tuossa vähän tarkemmin myöhemmin, kun on päässyt vähän tämmöiseen vaellusmoodiin eka. Tosiaan, mulla on mun vaellussuunnitelmassa noin 80 kilometriä ja mähän on täällä 7 kokonaista päivää, eli keskimääräinen päivämatka ei tule olemaan mitenkään kovin paha. Ne päivämatkat ei tietystikään jakaudu mitenkään ihan tasaisesti ja oon miettinytkin sillä lailla, että voisin tähän alkuun ottaa vähän semmosia rauhallisempia päiviä ja sitten sinne puolen välin jälkeen tulisi yksi semmonen vähän ehkä rankempi päivä, tai ainakin niinku tarkoituksellisesti rankempi päivä. Jäin tossa äsken pois taksista Kutturantien varressa ja aloitin tän reissun tämmöisellä Köysivaaran kuusikkoselällä. Ja mä lähden kuljen nytkin etelään tässä muutaman päivän Hammastunturin erämaan rajaa myötäillen. Ja sitten semmosella Vassamaselällä, mikä on ton erämaan niin kuin kaakkoiskulmassa, niin sieltä kulmilta lähden sitten suuntaamaan tonne länteen ja kuljen silloinkin siinä erämaa-alueen rajan tuntumassa pari päivää. Ja ennen pitkää sitten otan suunnaksi Ivalojoen eli pohjoisen. Siellä tulee semmonen pitkä matka pohjoiseen sinne Isonjoen varteen. Ja siellä Ivalojoella sitten ennen kuin menen sinne, niin käyn semmoisella hirvipäävaaralla. Musta tuntuu, että se on vaara. Ei taida ihan tunturin kriteerit täyttyy. Ja niin, loppumatka sitten Ivalojoen suuntaisesti kohti Kutturaa, mihin vaellus loppuu tuossa 8 yön jälkeen. Mulla on nyt ensimmäiselle päivällä aika pitkä etappi, jopa 7 kilometriä. Mä en yleensä kävele ensimmäisenä iltana niin paljon. Kellohan on siis jo 4:30. Mutta tässä on semmonen juttu, että tässä ei tule mitään vesistöjä hirveästi vastaan. Kohta pitäisi tulla yksi puro, mutta se tulee ihan liian aikaisin. Ja sitten 7 kilometrin päässä tuosta Kutturantieltä on semmonen kivijoki. Niin musta tuntuu, että se olisi semmonen looginen yöpymispaikka. Että kyllä sinne on matkaa, mutta yritän nyt päästä sinne asti. Aurinkohan ei laske, että se ei ole mikään ongelma. Et saa nähdä, tuleeko noin sateet nyt tänä iltana. Veikkaisin, että tulee melkein aina tulee melkein tää alkukesän vaelluksen ekana päivänä vettä. Vähän ukkonenkin jyrisee tuolla jossain. Niin, pari lisäystä vielä tuohon äskeiseen. Sanoin siinä, että kuljen aika paljon erämaan rajalla, niin sehän ei tarkoita, että mä kuljen minkään taajaman reunassa. Että vaikka se Hammastunturin erämaa-alueen virallinen raja kulkee tässä aika monesti
siinä mun vieressä, niin siinä on metsää oikeastaan joka puolella. Enemmän tai vähemmän hakattua idän suunnassa 10 kilometrejä, etelässä 10 kilsaa ja sitten tulee se Porttipahdan Tekojärvi. Ja kuten yleensä, niin käyn päiväkohtaista suunnitelmaa sitten tarkemmin aina läpi sitten, kun se on ajankohtaisempaa. En mä meinaa itekään kaikki yksityiskohtia muistaa nyt, kun mä mietin tätä vaellusta, sitä kokonaiskuvaa. Tänään on nyt vaan yksi suunta. Seuraan siis kompassia sinne Kivijoelle, että vaikka on pitkä matka, niin se on aika suora. Mä oon positiivisesti yllättynyt, kuinka hyvistä kulkumaastoista mä oon saanut tänään nauttia. Oon pystynyt painamaan aika kovaa vauhtia. Tosi sillä kustannuksella, että maisemien kattelut on jäänyt aika vähiin. Tossa on ollut melkein koko matkan ajan niin kuin koko ajan näkyvissä semmosia hyviä tasaisia telttapaikkoja. Mut harmi vaan, ettei oo mitään juoksevaa vettä lähelläkään. Mut 5 kilometriä on tosiaan nyt kävellyt ja parin kilometrin päästä pitäisi se Kivijoki tulla vastaan, niin toivottavasti sieltä löytyy sit joku hyvä paikka. Vettäkin on vähän ilmassa, mutta ei ole nyt vielä ainakaan mitään hirveitä kaatosadetta tullut. Kivijoki ylitetty. Joo, tän illan määränpää on viimeinkin saavutettu. Tai ei oikeastaan viimeinkin, mä oon täällä nopeammin kuin mä osasin kuvitella. Just sitten viime metreillä onnistui pludaamaan ja toi saapas hörppäsi ihan kunnolla vettä. Tuossa oli tuommoista tulvivaa maata ympärillä tuossa joen reunoilla, niin oli vähän vaikea ylitys. Mutta kuten näkyy, niin tässä on aika hyvää tämmöistä telttailumaata tässä takana, niin ei muuta kuin leiriä pystyy vaan. Joo, eli ihan peruskuviot. Kävin ihan ensimmäisenä ottaa vesileiliin vettä tuosta joesta, ettei tarvi enää mennä sinne tänään, varsinkin kun nyt sataa ja toi saapas on märkä. Löysin aika hyvän tasaisen telttapaikan tästä vähän ylempää ja aloin heti laittamaan ruokaa ja ruoan jälkeen sit voikin alkaa katselemaan, että milloin se uni tulee. Varmaan aika nopea. Hyvää huomenta. Se olisi vaelluksen ensimmäinen kokonainen päivä. Taisi tulla vettä koko yön, tai aina kun mä havainnuin hereille, niin siitä tuli enemmän tai vähemmän. On muutenkin aika kostea keli ollut. Eihän mulla ole täällä teltan sisällä mikään tavara oikeastaan kuivunut, niin mä viritin pyykkinarun tuohon pihalle ja laitoin sinne kaikki riippumaan. Ja laitoin tuon makuupussikin, että se oli kerännyt jonkun verran kondensioa. Mutta ne voi nyt riippua siinä ihan rauhassa, että mulla ei ole tänään mikään kovin pitkä päivä tiedossa, niin voin ihan rauhassa tässä heräillä ja ehkä ne vähän siinä kuivuu, ehkä ei. Mä oon tosiaan suuntaamassa etelään tänään. Mä jatkan aluksi tuon Kivijoen suuntaisesti kulkemista. Tässä on hyvää maastoa ainakin toistaiseksi. Sitten mä ennen pitkään siirryn hetkeksi aikaa pois erämaan alueen ulkopuolelle, tuommoiselle Vaulon kankaalle. Tuossa on tämmönen latva-aapa, minkä mä haluan kiertää kuivan maan kautta.
Niin kuljen sitten hetken aikaa siellä Vaulonkankaan länsirinteellä. Se Vaulonkangas on tuolta itäpuolelta kai aika hakattua, mutta tossa pitäisi olla ihan semmoista ihan kunnon mettää. Siitä sitten jossain vaiheessa ylitän tommosen Vaulonjoen ja leiriydyn tommosen Vassamaselän pohjoispuolelle tommosen Pitkäojan läheisyyteen. Ja tänään ehkä tulee joku 6 tai 7 kilsaa kävelyä, ettei ei ole tosiaan mikään raskas päivä edessä. Ei ainakaan pitäisi olla. Aikas viileältä tuntuu tää aamu tai aamupäivä. Ja oli ihan hyvä päästä liikkeelle. Otin ihan kunnon vauhdin päälle, niin pääsee pois eroon tästä kohmeesta. Eipä ne tavarat ollut hirveästi siinä kuivunut, paitsi telttaa makupussi ehti kyllä kuivahtaa tuossa aamun aikana. Mutta esimerkiksi ne sukat, tai se sukka minkä pludasin eilen, niin se on ihan märkä. Laitoin sen riippumaan tuohon rinkan ulkopuolella, kun mä en halunnut työntää sitä märkää sukkaa tonne rinkan sisään. Et ei se tossa varmaan kuivu kuitenkaan. Vähän semmoista kylmän kosteeta paitaa ja housuukin saa laittaa päälle, mutta tässähän nyt tulee pikkuhiljaa lämmin. Ja parasta on se, että kun se telttaan makupussi on tosiaan kuivana, niin pääsee kyllä sitten illalla kuivaan leiriin nukkumaan ja näin. Tässä on paliskunnan ja kunnan raja. Näin ollen olemme siirtyneet Inarista Sodankylään. Nyt täytyy kyllä ihan kameralle sanoa, että kyllä on viihtyisää olla tämmöisessä metsäerämaassa. On kyllä tämmöistä kaivattu. Tässä on välillä semmosia kosteikkoja, mitä ei kartalla näy. Mutta niitä kun vähän väistelee ja tuli itse asiassa vähän ylemmäs tänne tai jonkun vaaran rinteelle, niin täällä on todella mukava kulkea. Mä oon saapunut Vaulonjoelle viettämään ruokatuntia. Mä ylitin kyllä tän joen ihan just siinä kohdassa, mistä mä olin suunnitellutkin sen ylittäväni. Mutta mun oli tarkoitus tulla tänne tommosen Vaulonlammen kautta. Mutta mä kävelin siitä ohi, kun mä kiersin vähän semmoista kosteempaa metsää. Mä näin ton yhden pienen nyppylän päältä äsken, että se lampi jäi tonne joitakin satoja metrejä taaksepäin. Niin en sit jaksanut lähteä pakittaa. Alkoi olemaan tässä aika kova nälkä jo. Joo, mä kuljen nyt 2 kilometriä täällä Vaulonkankaalla, kunnes mä yritän ton Vaulonjoen uudestaan ja sitten olenkin siellä Vassamaselän suunnilla. Pidän ton joen tuossa oikealla puolella ja kuljen sen suuntaisesti, kunnes tulee yksi semmonen kohta, missä toi suo on aika kapea. Niin menen siitä sitten yli. Muistaakseni mä kattelin ilmakuvista, että siinä kohdassa sitä jokea myös reunustaa semmoset puut. Ja monesti semmoset puiden reunustamat joet on vähän helpompia ollut ylittää kuin semmoset vallihaudat, mitkä menee ihan paljaalla avosuolla.
Tää Vaulojoki ei ollutkaan täältä alavirrasta niin helppo ylittää kuin mä kuvittelin. Ja hävettää myöntää, mutta mä onnistuin taas pludaamaan ja tällä kertaa molemmilla saappailla. Siinä näytti olevan vähän hyvä hiekkapohja, mutta jotenkin siinä lopussa sitten uppos saapas ja sitten hörppäsi se toinenkin saapas vähän sitä vettä. Tässä olisi kyllä ihan hyviä leiripaikkoja heti tässä joen törmällä, mutta kyllä mä ajattelin jatkaa vielä joku kilometrin tonne Vassamaselän ja Pitkäojan suuntaan. No niin, vaellussuunnitelmaankin kirjattu Vassamaselän kautta Pitkäojan leiri on nyt perustettu. Mä ihan tuossa lopussa vielä ylitin tuon Pitkäojan äärimmäistä varovaisuutta noudattaan ja lähdin tonne Laakeen Vassamaselän pohjoisrinteelle etsimään leiripaikkaa. Mutta sieltä ei oikein heti tullut mitään vastaan ja sitten mä näin, että tällä puolella, mistä mä tulin sitä Pitkäojaa, vähän pidempänä siitä, mistä mä sen alun perin ylitin, näkyi semmonen hyvä pieni, mutta jyrkkä rantatöyräs, minkä yläpuolella oli sitten tämmöistä vähän korkeampaa mettää ja näytti olevan tasasta. Niin mä ylitin sitten sen Pitkäojan uudestaan ja tulin tänne ja täällähän oli hyvää tämmöistä tasasta lääniä vaikka kuinka paljon. Niin mä laitoin teltan pystyyn ja viritin heti tommoset sukankuivatustulet, että saa sen prosessin käyntiin. Ja mä voisin seuraavaksi alkaa vähän järkkäilemään tätä leiriä ja ruokaa pitää tietysti tehdä. Tänään on ollut ihan hyvä päivä. Tuo maasto on ollut pääasiassa ihan kiitettävää, paikoitellen jopa erinomaista. Että on ollut kyllä tosi mukava kulkea. Vähän tuo lopun pludaaminen kyllä tympii, kun sen olisi ihan hyvin voinut välttää, kun olisi vähän skarppailua. Miettinyt tarkemmin, että mitä tekee, mutta tossahan nyt noi sukat kuivuu nuotiolla. Eihän siinä sen kummempaa, että se asia on hoidossa. Eihän mä mitään kovin pitkää matkaa tänään tullut. Ja huomenna ajattelin kulkea jonkun verran pidempään, mutta katsellaan sitä huomisen tehtävää sitten huomenna aamulla. Tänään mä en ajatella oikeastaan enää muuta tehdä, kuin tutkia tätä karttaa ja lukea kirjaa. Huomenta vaan. Mä menin joskus 10 maissa nukkumaan ja saan aika nopeasti unen päästä kiinni. Mutta sitten joskus 4 maissa mä heräsin ja pyörin siinä noin tunnin ajan varmaan hereillä ainakin. En tiedä mistä johtuu. No, sain sitten unen päästä uudestaan kiinni ja heräsin lopulta joskus 8:30 pintaa ja aloin siinä rauhassa aamutoimiin. Jossain vaiheessa näytti siltä, että aurinkokin olisi tullut pilvien takaa esiin, mutta ei se sitten ikinä tullut. Tässä on nyt vähän vettä ilmassa, semmosia lyhyitä kuuroja tulee vähän väliin. Mä seurailen tilannetta tässä nyt ihan rauhassa. Koitan päästä sitten liikkeelle kyllä melko pian. Vaikka toi sade välillä lakkaakin, niin on täällä kyllä sen verran vettä ilmassa, että päätin vetää ihan sadehousut jalkaan. Sen verran vakava tilanne. Nää ei hengitä kyllä yhtään, alkaa tuntua tosi nopeasti niljakkaalta. Mutta onpa ainakin sitten kuivat kangashousut illalla. Tai kyllä mä vaihdan ne päälle sit, jos tää sade sattuisikin lakkaamaan jossain vaiheessa. Mä oon menossa tänään länteen 10 kilometrin päähän Linnuntietä semmoiseen paikkaan, minkä nimi on Sininen Lampi. Ja siellä on nimensä mukaisesti lampi. En tiedä onko sininen, mutta on kuullut, että se on hieno paikka. Kartan mukaan siinä lammen läheisyydessä on myös lähde. Ja jos toden totta on näin, että siellä on lampi, mikä on mahdollisesti hieno, ja siinä vieressä lähde, mistä saan
raikasta vettä suoraan maan kamarasta, niin sinne aion kyllä ehdottomasti tehdä leirin illalla. Mutta mennään nyt eka sinne. Mä menen tässä Vassama-selkää pitkin ja sitten siinä tuli tommosta, mitähän siinä tuli, 6 peuravaaraa, Kutturan asentomaa ja Tuore Peuravaara. Toi taisi olla se järjestys, miten tulee tommosia pienempiä vaaroja tässä matkan varrella. Tässä kävi äsken sillä lailla, että mä olin suunnitellut meneväni yhdelle purolle viettämään ruokataukoa. Se puro olisi ollut 2-3 kilometrin päässä siitä mun viime yön leiristä. Ja siinä vaiheessa, kun se puro alkoi mukamas lähestyä, niin mulla oli semmonen tuskailu päällä, että ei oikein ole vielä nälkä, eikä oikein sateella huvittais istua tekemään ruokaakaan. Mutta siinä oli se ongelma, että sen puron jälkeen ei olisi tulossa moneen kilometriin mitään virtaavia vesiä. Ja siinä mä sit mietin, että pitäisikö mä ottaa vesileiliin vähän vettä rinkan painoksi, vai sitten tehdä ne ruuat vaan jostain lätäköistä, jostain suon reunasta. Mutta se puro ei vaan tullut vastaan ja mä mietinkin siinä, että kyllä nyt laahaa tää aamu hitaasti, että mikähän siinä on, että missä se voi olla. No, sit mä äsken tulin yhdelle tommoselle suomuodostelmalle, tai siitä tosta isosta suosta erkanee semmonen vähän niinku lahti tänne metsän puolelle, ja siitä ei kyllä voi erehtyä siitä kohdasta. Ja totesin siis, että on kävellyt sen puron ohi tai yli, ja on todellisuudessa tullut jo nyt joku 5 kilometriä sen 3 sijasta, mitä mä ajattelin. En tiedä, onko siinä oli yksi semmonen kohta, missä oli vähän niinku kosteita, ja mietin, että kaukaa se näyttikin, että siellä olisi joku puro, mutta ei siinä kyllä edes näkynyt mitään uomaa. Että en tiedä mikä homma. Kun sitä puroa ei tullut vastaan, niin sehän vähän niinku ratkaisi se mun safkis-ongelman. Ja mä nyt päätin, että mä yritän ihan tommosella kevyemmillä eväillä pärjätä sinne, ehkä sinne Siniselle lammelle asti. Et tossa on muutaman kilometrin päässä tulossa mahdollisesti seuraava puro. Niin tietysti jos sää on parantunut, niin vois siinä ne safkat tehdä. Mut tossa oli ihan mukava tossa kuusen suojissa pitää pikkutaukat. Vedin siinä ihan proteiinipatukan ja semmosen nesteyttävän poretablettijuoman. Mä ostin ne poretabletit vähän sitä ajatellen, että vois aina illalla litkiä semmosen, mutta mä huomasin, että niissä on kofeiinia ja mä en halua ottaa mitään riskiä sen kanssa, niin venän sit mieluummin tommoset virvokkeet tässä päivässä aikaa. Hyvännäköistä mettää täällä Kuusi Peuravaaralla ja Kutturan asentomaalla. Kyllähän se aika nopeasti se vaellus eteni siellä Vassama-selälläkin. Mutta täällä se etenee myös aika mukavasti. Kyllä kelpaa kulkea. Tän Kutturan asentomaan jälkeen pitäisi tulla yksi puro mahdollisesti vastaan. Ja sen jälkeen on sitten nää se Tuore Peuravaara ylitettävänä. Ja sit mun pitäisi olla siellä mun määränpäässä.
kyllähän siinä semmonen nätti pieni puro virtaa. Mä nyt päätin pitää safkiksen tässä, vaikka kello on jotain 5 ja sinne Siniselänlammella on parisen kilsaa enää matkaa, mutta menee toi viimeinen vaaran ylitys sitten ehkä vähän mukavammin. Eikä tarvi sit heti alkaa laittelemaan ruokaa, kun mä saan teltan pystyy siellä määrän päässä. Täytyy kyllä sanoa, että toi oli ankein safkis hetkeen. Se alkoi tietysti sit pienen tauon jälkeen satamaan siinä, kun mä hauduttelin sitä ruokaa. Ja sit mulla tuli näissä mun nahkeissa kuorihousuissa kylmä, kun mä en jaksanut kaivaa kerrastoa sinne alle ton safkiksen ajaksi. Ja sitten toi mun iänikuinen kuskuspata ei meinannut millään jäähtyä, eikä se sit oikeastaan maistukaan miltään. Oli vähän semmoista kärvistelemistä, mutta oli se nyt kuitenkin ihan hyvä idea syödä. Tää ei ole vielä se sininen lampi, vaan tässä mun reitillä on muutama tämmönen vähän pienempi nimetön lampi, joita olisi kyllä ihan hauska ihastella enemmänkin, jos sää sallis. Tää on se sininen lampi, niminen lampi. Saan kyllä hyvän ensivaikutelman tästä, mutta eikö nyt auta hirveästi jäädä fiilistelemään heti, että voisi alkaa etsiä sitä telttapaikkaa. Sitten mä käyn katselemaan, että löytyykö se lähde, mikä on merkattu tuohon karttaan. No niin, mä oon viimeinkin leirissä täällä Sinisellä lammella. Teen tässä teltan eteisessä Italian pataa. Täytyy sanoa, että on vähän ankea fiilis. Toi sade ei oo lakannut oikeastaan missään vaiheessa ja nyt se vaan tuntuu yltyvää. Ja vaikka se on semmonen luonnonvoima, millä mä en maahan mitään, niin on se kyllä jotenkin mielialaa laskenut. Täältä Siniseltä lammelta oli yllättävän vaikea löytää leiripaikkaa. Mä halusin semmosen suht tasaisen paikan, missä ei olisi mitään pystyyn kuollutta puuta ihan vieressä ja ei olisi mitenkään hirveästi kiviä, niin tulin sitten tänne aika ylös. Tuossa menee melkein vieressä Mönkiäuraa. Täällä on aika paljon jälkiä ihmiselosta, että tuolla on ihan moottorisahalla sahattu puita pölleeksi ja tälleen. Se ei nyt tietystikään niinku haittaa, koska emme mitään maisemia tänään kattele. En ajatellut poistua täältä teltasta muualle kuin pissalle ja pesemään hampaat. Ei tarvi vettäkään hakea. Se lähde löytyi jonkun aikaa jouduin sitä etsimään. Sitten löytyi semmonen pieni silmäke, mistä kun vähän aikaa sitä seurailin, niin tajusin, että kyllä sieltä vähän niin kuin vettä tuli. Näytti vähän, että siinä olisi ollut joku isompi lähde vieressä, mutta sieltä ei kyllä tullut mitään, niin vähän ehkä semmoista hyvää uskoa siihen lähteeseen, että uskalsin ottaa siitä vettä, mutta niin kyllä se ainakin ihan raikkaalta maistui ja oli kyllä tosi kylmää. Ruoan jälkeen sit voikin varmaan vaan odotella, että milloin uni tulee. Katellaan. Toivotaan, että huomenna olisi vähän parempi keli. Hyvää huomenta. Semmonen pieni aamujen pyöriminen mukaan lukien. Mä nukuin melkein 12 tuntia ja siltä kyllä tuntuu taas. Sitten kun mä tuossa aamulla heräsin, niin
Oli kuin ihmeellinen valo teltan ulkopuolella. Täällähän toden totta paistaa aurinko. Tai no jonkun verran pilviä taivaalla, mutta vois kyllä sanoa, että ihan aurinkoinen aamu ja aika lämmin. Kosteuttahan oli päässyt tuosta Rinkan sadesuojuksesta läpi ja sitähän oli myös täällä teltassa varmaan tullut siinä, kun mä aamulla pakkasin tätä ja illalla, kun mä laitoin tämän pystyyn. Niin mä laitoin tonne sitten aika paljon tavaraa kuivumaan ja pienen läpivedon laitoin tähän telttaan, josta ehtis vähän kuivahtaa tässä aamulla. Ihan jees. Nyt mä vietän tietysti ihan rentoa aamua tässä ja lähden sitten liikkeelle jossain vaiheessa. Tää on kyllä hyvä tää mun aamumeininki. Jos sataa vettä, niin mä en meinaa millään päästä liikkeelle, kun mä mieluummin odotan teltassa, että sade laantuisi, eikä mua huvita sit kiireessä ja sateessa alkaa pakkailemaan noita tavaroita. Sitten jos on tämmönen hyvä sää, aurinkoinen ja lämmin, niin mä en silloinkaan pääse liikkeelle, koska tuossa teltassa on vaan niin mukava loikolla ja mä oon niin tosi hidas näissä aamuaskareissa, kun ei ole mikään kiire eikä se kylmä vaivaa. Mutta kohta koitan päästä liikkeelle. Toivottavasti nyt niin nopeasti, ettei tarvitse pysähtyä tuon 100 metrin päähän siniselle lammelle Safkikselle. Kyllä mä ajattelin ihastella sitä nyt vähän paremmalla säällä ennen kuin mä aloitan ton päivän varsinaisen taipaleen. Mä jatkan siis tänään tonne länteen. Kulen aluksi tommosen Peuranippa-nimisen vaaran eteläpuolelta. Sitten siinä tulee semmonen Kostiajänkä ja sen eteläpuolella on semmonen Korkeatieva-niminen pikku nyppylä. Se näytti kartalla ihan hauskalta pieneltä mäeltä, niin käyn tsekkaamassa sen. Siitä sitten kuljen semmosen Sarviselän suuntaan ja sen yli, kunnes tulee Iissijoki vastaan. Ja siinä Iissijoen länsipuolella on semmonen Nuluspuksa-niminen vaara. Niin mä leiriydyn jonnekin sinne Iissijoen ja Nuluspuksan seudulle. En ole vielä kovin tarkasti määritellyt, että mihin kohtaan me siellä sitten pystytään leirin, että katselen sitä sitten, että milloin mä oon siellä ja miltä siellä näyttää. Tuolla on hirviä tuolla suolla. Tuolla taitaa olla se Korkeatieva. Onhan se tommonen hauska pikkumäki. Katsotaan nyt, että käykö me siellä päällä. Tässä on Korkeatievan haara. Jostakin kohdasta voisi mennä yli. Tässä on tämmöistä virtapaikkaa aika hyvin, niin eiköhän tuolta löydy jotain kiviä, mitä pitkin pääsee. Ihan kivasti siitä pääsi hyppäämään yli, mutta housut ratkes haaroista. Tää ratkeamisprosessi on kyllä alkanut jo ajat sitten. Mä oon vaan odottanut, että milloin se lopulta tapahtuu. Onneksi on neulaa ja lankaa mukana.
Eipä toi housujen ratkeaminen nyt haittaa, se oli vaan ajan kysymys. Ja siinä oli ihan hyvä paikka pitää tauko muutenkin. Mut heti kun mä istuin alas, niin tuli muutama vesipisara taivaalta. Sitten myös sen jälkeen alkoi ihan hirveä tuuli ja kattelenkin vähän ympärille, niin siellä täällä vähän pahannäköisiä pilviä. Mut mä lähdin nyt hyvän sään aikana tänne Korkeatievan päälle vähän kattelee. No eipä sieltä hirveästi maisemia näkynyt, mutta olisi kyllä jäänyt harmittaa, jos mä en olisi käynyt siellä päällä. Ei tarvinnutkaan vetää sadekamoja päälle, vaan aurinkorasva ja hyönteiskarkote. Mä päätin ennen tätä reissua, että mä jätän kaupan hyllylle kaikki ne, no en mainitse nyt tuotemerkkiä, mutta semmoset hyönteiskarkote-kemikaalit. Ja päätin kokeilla semmoista kikkaa, minkä löysin internetistä, että teepuuöljyä, mitä sekoittaa veteen ja laittaa suihkepulloon ja sitä ravistaa, suikuttaa itsensä päälle, niin voisi toimia. Ja kyllä nyt ainakin toistaiseksi tuntuu tehoavan. Ei ne ole ihan niin kuin iholle tuu, vaikka lähellä käy. Toi puro tai joki, mikä tuossa suolla virtaa, on Sarvihaara. Mä pääsin siitä yli sukat kuivana, eikä housutkaan ratkennut yhtään enempää. Eli ihan onnistunut suoritus. Mä löysin tästä tämmösen ikiaikaisen taukopaikan, niin mä vietän tässä safkiksen. Oha, kello on jo yli 4:30, korkea aika. Mä lähdin nyt ylittämään tätä laakeeta Sarviselkävaaraa sen eteläisen rinteen kautta. Mä oon suuntaamassa Iissijoelle semmoiseen kohtaan, missä suo on kapeimmillaan ja mistä saattaisi olla helpoin pääsy sinne Nuluspuksan rinteille. Tässä vähän alempana kulkee kartan mukaan joku mönkiäura tai polku, mikä on menossa vähän niin kuin samaan suuntaan kuin minä. Niin voi olla, että mä liityn siihen ennen sitä Iissijokea sitten. Iissijoen leiri on nyt perustettu. Sinne loppumatkasta tuli sitten vastaan ihan mönkkäriura, niin kuin mä vähän odotinkin. Ja mä seurasin sitä sitten melkein loppuun saakka. Se ylitti sen Iissijoen ihan semmoisessa järkevässä kohdassa, mistä pääsin helposti saappaalla yli. Mutta tää leiri piti vetää aika kauas siitä joesta. Siinä joen ympärillä on suota. Ja sitten kun tää metsä alkaa, niin tää on tosi pitkää, tosi kosteita ja epätasasta. Ei sinänsä ihme, kun nämä suo ja metsä on samojen korkeuskäyrien välissä. Mä tein sit sillä lailla, että mä jätin rinkaan sinne suon reunaan siihen mönkkäriuran varteen ja lähdin ilman rinkkaa etsimään jotain hyvää telttapaikkaa. Tulin aika pitkälle tänne ja yritin sit jotenkin painaa mieleen, että missä suunnassa mä oon siitä mun rinkasta. Sitten mä palasin täältä rinkalle hakemaan mun vesipulloa ja vesileilin ja menin sinne suon yli takas sinne joelle hakemaan vettä. Sitten mä noukin rinkan matkaa ja lähdin etsimään tätä paikkaa ja kyllä mä sitten
löysin tämän saman männyn, mistä mä kattelin sen telttapaikan. Nyt sitten ihan peruskuviot, että mä laitan ruokaa tulemaan ja syön semmoisen yhdistetyn illallisen ja iltapalan. Sit vois varmaan tutkia karttaa ja lueskella ja mennä nukkumaan. Hyvää huomenta. Se olisi vaelluksen 4. päivä. Mä lähden suuntaamaan tänään pohjoiseen kohti tuommoista luolikkoselkää ja siitäkin mahdollisesti vielä pidempään. Ihan sen mukaan, että miten toi jalka kulkee toisen eteen tänään. Ihan mukava lämmin aamu taas ja koitan tästä nyt päästä vähän aikaisemmin liikkeelle kuin eilen. Taisin herätä jopa jo 8. Tässä puuron hautumista ootellessa ajattelin vähän puhua ruokahommista. Musta tuntuu, että mä oon vuosi sitten Vintilänkairassa sanonut suurin piirtein samalla tavalla, mutta tämän vaelluksen ruokalista on todella ankea, paitsi että nyt taitaa olla vielä ankeampi kuin Vintilänkairassa. Eli mä jätin pois kaikki tommoset märkäruuat, eli mun tapauksessa maapähkinävoit ja nakit ja tämmöset. Sitten mä jätin myös pois semmoset kalliit lisää vain kiehuvan vesipussiruuat, leivät, leivänpäälliset. Mulla on nyt aamiaiseksi pikakaurapuuroa, missä on semmoista mautonta proteiinijauhetta, sokeria ja sitten jotain tommosia kuivattuja marjoja, mitä satuu löytyy himasta. Että aika mauton setti. Sitten lämpimäksi ruoaksi mulla on 3 eri ateriaa vaan, eli on mun iänikuinen kuskuspata, minkä mä oon itse sekoittanut kuivista aineksista. Sitten on tommosia kaupan halpis Italian pata ja Meksikon pata pusseja, mistä mä oon annostellut niinku ateriakohtaiset määrät, lisännyt niihin jotkut härkäpapurouheet tai tämmöset. Ja sitten välipalaksi mulla on suklaata ja proteiinipatukoita ja ei niinku se suklaan syöminen enää vaelluksella mikään semmonen, että saan syödä suklaata, vaan se on semmonen välttämätön paha. Et se on vaan niin kätevä eväs, niin sitä on mukana. Sitten mulla on tietysti kahvia ja noita nesteyttäviä poretablettijuomia. Ne on ehkä ainoat, mitkä herättää semmoista jotain riemunkiljahduksia. Ja noi on tietysti painaa vähemmän ja vie vähemmän tilaa noi kuivaruuat. Mutta niin kuin yksi iso syy, minkä takia mä otin vaan semmosia mukaan on, että mua täällä vaelluksella nykyään niin kuin tökkii aika lailla melkein kaikki ruuat. Kun en mä jaksa tämmöiselle vähän pidemmälle vaelluksella alkaa mitään gourmet-settejä raahamaan mukana, niin sit se on oikeastaan aika sama, että mitä mä syön. Et kunhan nyt joltain maistuu ja saa energiaa, niin se saa nyt tällä kertaa riittää. Mutta on se aika, kyllähän täällä nyt vähän niin kuin, voisi olla enemmänkin sitä vaihtelua, mutta mennään nyt tää reissu tällä menyyllä. Sitä ei ehkä huomannut, mutta mähän kuulin lähes koko eilispäivän tuossa erämaa-alueen rajauksen ulkopuolella. Vähän niin kuin mä oon kulkenut aikaisempinakin päivinä. Ja se ensimmäinen iltahan oli lähes kokonaan kulkemista erämaan ulkopuolella. Itse asiassa se mun pludaus siihen Kivijokeen oli eräänlainen kaste tähän erämaahan. Mutta nyt olisi hyvä ajankohtainen hetki puhua peurakairasta. Hammastunturin eteläosan itäpuolella, eli voisi sanoa, että Hammastunturin erämaan kaakkoispuolella on semmoinen alue, mikä tunnetaan nimellä Peurakaira. Ja se on mielenkiintoinen juttu, että se nimi tulee siellä täällä vastaan ja siitä on sillä aika niukasti tietoa saatavilla. Sitä on sen verran saatavilla sitä tietoa, että mä en voi kovin suurella varmuudella siitä puhua, mutta mä en voi kuitenkaan sivuuttaakaan sitä aihetta. Mutta siellä on ilmeisesti ollut ainakin tuossa vuosituhannen vaihteessa vielä Suomen suurimpia suojelualueiden ulkopuolisia luonnonmetsiä. Ja tilannehan nyt voi olla muuttunut sen jälkeen, koska ilmakuvien perusteella siellä on tehty aika isoja avohakkuita tässä viimeisten vuosikymmenien aikana. Ja se on mielenkiintoinen, tai eniten mua kiinnostaa siinä sen alueen rajaus, kun on etsinyt tietoa ihan itsenäisesti ja on kysellytkin ihmisiltä, ketkä saattaisi tietää asiasta, mutta se monesti rajataan niin etelässä tuohon Porttipahdan Tekojärveen, pohjoisessa Kutturantiehen ja sitten lännessä Hammastunturin erämaahan. Mutta siinähän se menee mielenkiintoiseksi se homma, koska kairahan on semmoinen vanha sana, niin muistaakseni just näille Itä-Lapin erämaille. Ja jos se peurakaira-termi on semmoinen ikivanha, niin sehän on sitten vanhempi kuin toi erämaalaki, mikä on tullut voimaan muistaakseni vuonna 1991. Ja jos totta puhutaan, niin Hammastunturin erämaan raja
täällä kaakkoisosissa kulkee välillä tosi satunnaisissa paikoissa. Se seuraa ehkä jotain pieniä puroja tai jotain vaarojen alinta korkeuskäyrää, mutta tosi usein se menee myös ihan niin kuin viistosti tai poikittain jossain vaaran rinteellä ilman, että siinä mitenkään sen luonnon tavallaan luonne muuttuu. Niin kuin ei tossa ole huomannut, että mä oon vaihtunut välillä niin kuin erämaasta ihan erämaan ulkopuoliseen alueeseen. Jos etsisi jotain luonnollista rajaa, niin sehän olisi tuo Ivalojoki, mihin päästään ehkä huomenna. Toki senkin pohjoispuolella on paljon metsää, on siellä käynyt, mutta se on kyllä yleisesti silleen paljon jotenkin jyrkkäpiirteisempää seutua. Siellähän on sitä avotunturia vaikka kuinka paljon. Niin se Ivalojoki on enemmänkin semmoinen luonnollinen raja siinä mun mielestä. Ja sitten mua kiinnostaakin, että miten tää Hammastunturin erämaa on rajattu tänne tällä lailla melko sattumanvaraisesti. Ja en tiedä, että onko mä Peurakairassa vai Hammastunturin erämaassa vai molemmissa. No Hammastunturin erämaassa mä oon, koska on nyt sen virallisten rajojen sisäpuolella. Mutta niitä hakkuita lukuun ottamattahan tää jatkuu tonne Porttipahdan suuntaan ja tonne itään vielä yhtenäisenä tää erämaa. Ja joku nimihän niilläkin metsillä pitää olla, ja se on nyt tietysti se Peurakaira. Joku saattaa pitää ehkä vähän teennäisenä ja hakemalla haettua, että miksi mä puhun niinkin obskyyristä termistä kuin Peurakaira. Mutta mä en osannut just sivuuttaa sitä, koska se nimi tupsahteli aina vastaan, kun mietin tietoa tästä alueesta. Ja mä halusin sitten ehkä itsekin erottaa tavallaan tämän Hammastunturin eteläosan siitä ydinosasta. Tää on tämmönen muusta erämaasta melko eristyksissä oleva niukkailmeinen metsäerämaa. Ja sitten Ivalojen pohjoispuolella on semmoista jylhää tunturiseutua, niin senkin selkeyttämiseksi on sitä Peurakaira-termiä pyöritellyt mielessäni. En tiedä, onko se tullut tässä videossa kovin usein esiin. Mutta piti päästä tästäkin puhumaan, kun se on askarruttanut mun mieltä. Laita viestiä tai kommenttia, jos sulla on joku näkemys tai tietoa tästä Peurakaira-termistä. Nyt lähdetään liikkeelle. Tää on nyt se samainen Niissijoki, minkä yli mä menin eilen siinä loppumatkasta. Nyt on vaan muutaman kilometrin ylävirtaa. Nyt ei kyllä taida ottaa muu kuin kahlata ilman saappaita. Että sen verran syvää näyttää olevan, vaikka tässä nyt pohja jonkun verran näkyykin. Yikö kylmää. No, ei se nyt niin kylmää oikeesti ollut. Mä otan tästä vettä ja menen tuohon kuivalle maalle viettämään safkista. Mä oon tällä hetkellä semmosessa paikassa kuin Karhakkamaa. Ja kohtapuoliin mä siirryin takas Inarin kunnan puolelle ja Luolikkoselälle. Ja mähän olin kaavaillut yöpyväni siellä Luolikkoselällä
Mutta kello nyt on aika vähän vasta, niin mä luultavasti jatkan siitä sit vielä joitakin kilometrejä eteenpäin. Mähän olin myös kaavaillut huomiselle semmoista vähän pidempää päivää, mutta siihen ei ollut muuta syytä kuin se, että tuossa Luolikkoselän ja sitten sen mun huomisen kohteen eli Hirvipään välillä on aika huonosti virtavesiä tai lähteitä, joiden äärellä mä tykkään leiriytyä. Mutta se ei haittaa siis yhtään, että se huominen matka sitten vähän lyhenee. Tähän vaikuttaa myös se, että vaikka mä en tänne maastoon, sen jälkeen kun mä oon tullut maastoon, niin mua ei hirveästi kiinnosta tietää, että mitkä on sääennusteet, että mä katon vaan mitä tulee. Mut nyt pikkulinnut on laulanut mun korviin semmoista laulua, jonka mukaan saattaisi olla vesisateita luvassa huomenna. Ja tieto lisää tuskaa. Olisin ehkä voinut elää semmosessa autoassa tietämättömyydessä, mutta nyt kun se tieto on mut saavuttanut, niin ehkä sitä voisi vähän varautua. Sitten jos käviskin niin, että huomenna ei olekaan mikään kauhea vesisade, niin sittenhän mulle jää enemmän aikaa mennä sinne Hirvipäälle kattelee maisemia. Tossa tulee semmoista poroaitaa tuossa Luolikkoselällä, mikä kulkee aika pitkälle samaan suuntaan, mihin mä oon menossa. Niin mä aion ihan rehdisti seurata sitä mönkiäuraa, mikä luultavasti menee siinä poroaidan vieressä. No niin, mihin jäimmekään? Niin, ei siinä poroaidan vieressä sitten mennyt mitään kovin vakiintunutta kulkuuraa. Mutta se aita meni kuitenkin oikeaan suuntaan, niin mä seurailin sitä useamman kilometrin siinä. Oli taas kyllä aikamoinen aivot narikka tyyppinen se väli siinä. Mutta tässä Luolaselällä meidän tiet erkani. Ja mä oon nyt suuntaamassa semmoselle Haipansaajomaalle tohon 2-3 kilometrin päähän. Siellä pitäisi olla puro. Ja mä totisesti toivon, että siellä on puro, missä virtaa vettä. Koska sen jälkeen ei ole sitten tuossa mun suunnitellulla reitillä tulossa moneen kilometriin minkäänlaisia virtavesiä. Niin. Mutta mennään nyt sinne eka ja manataan sitten lisää. No niin, Haipansaajomaan leiri, jota ei siis ollut kirjattu vaellussuunnitelmaan, on nyt perustettu ja iltaruoka syöty. Täytyy kyllä sanoa, että toi puro, minkä mä onnistuin löytämään tuosta kosteikon keskeltä, on aika onneton, mutta ei se varmaan ole epäilyttävin liru edes, mistä mä oon näillä reissuilla juonut, niin menkö tällä kertaa. Tuossa kilometri aikaisemmin tuli vastaan yksi tommonen puro, mikä on mun karttaan merkattu katkoviivalla, ja mä en edes ottanut sitä mun laskuihin huomioon. Mutta siinäkin virtas vesi ja siinä oli ihan semmonen hienon näköinen paikka vieressä, mutta mulla oli olin jossain floatilassa siinä lopussa ja päätin jatkaa tänne ja ihan hyvä paikka tää on. Kyllä mä varmaan tässä saan ihan hyvin nukuttua tai niin hyvin kuin on mahdollista. Aika pitkä päivä tuli. En kyllä tiedä, että en ole laskenut kuinka monta kilometriä on kulkenut, mutta koko päivän on ollut liikenteessä. Siltä tuntuu, että loppuilta meneekin nyt tässä löhöillessä. Taisin unohtaa aamulla sanoa, että kyllähän mulla on pähkinöitäkin täällä mukana, niin voi olla, että semmosia voisi vähän napostella tässä iltapalaksi.
Piti tulla kattelemaan, että mikä ihme täällä kolisee. Ja musta tuntuu, että tuolla metsolla on kun show meneillään tuolla syvemmällä metässä. Äsken näin ainakin yhden ukkometson siellä juoksevaa ja mä en tiedä oliko se sitten toinen mikä lensi tonne suolle päin. Hyvää huomenta. Vettä tosiaan satelee ja kun kävin äsken tuossa teltan ulkopuolella tähystelemässä, niin ei ihan heti kyllä loppua näy. Mä oon tänään suuntaamassa tonne Hirvipäälle ja mun oli tarkoitus käydä siellä tähystelemässä, katselemassa maisemia siellä päällä, mutta jos illalla vielä sataa, niin mä kyllä sit koitan huomenna aamulla uudestaan. Mutta tämän päivän todellinen niin sanottu ongelma on se, että tässä mun suunnitellun reitin varrella ei oo virtavesiä. Ja mähän voin kyllä ruokavedet ottaa mistä tahansa lampareesta, mutta niin kuin jos haluaisi juomavettä ottaa jostain, niin pitäisi aika kauas lähteä tuosta reitistä jonnekin suon keskelle. Ja mietin, että olisiko mä ottanut tuohon rinkkaan lisäpainoa vähän veden muodossa. Mutta mä taidan kuitenkin mennä semmosella kevyemmän rinkan taktiikalla ja otan sen litran vesipullon messiin. Yritän katsoa kun helpon reitin ja sitten kun on tuolla Hirvipään seudulla, niin sitten vähän mietin tarkemmin, että mihin mä leiriydyn. Mutta jos tätä vettä nyt oikeasti sataa koko päivän, niin mä yritän tässä semmosen suht nopean siirtymän, että kun mä lähden tästä, niin mä vedän vaan välipaloja tuossa matkalla. Ei huvita oikein sateeseen jäädä kuitenkaan mitään ruokataukoa viettää. No niin, Hirvipäät suuntana, ellei jopa Ivalojoki. Sade lakkas sopivasti, kun aloin purkamaan reiriä. Sehän ei haittaa yhtään. Sain ton sisäteltankin aika melko kuivana pakattua. Joku saattaa muistaa, että mä viime videolla puhuin siitä, että se ulkoteltta vähän niin kuin vuotaa sieltä saumoista. Ja kyllä mä tossa aika moneksi yöksi jätin siihen liimat kuivumaan saumojen päälle, ties kuinka monta metriä. Siitä tuli laitettua. Kyllä sieltä silti tulee vettä läpi. Ei nyt tietysti mitenkään niin paljon kuin jossain halpis festariteltassa, mutta sen verran kuitenkin, että sitä väkisinkin seurailee tossa kun satelee vettä. Toinen miinuspuoli on semmonen, no se ei ollut ongelma viime yönä, että se pohja päästää vettä aika hyvin läpi. Et jos on vaikka pitänyt laittaa se teltta märälle maalle ja on polvillaan siinä teltan lattialla ilman, että siinä on makualustaa, niin kyllä siinä polvet kastuu. Pitää varmaan hommaa kuin erillinen maavaate siihen tai jopa vaihdattaa se pohja. Mut joo, mä jätin nyt kuitenkin sadevaatteet päälle. Sen verran sateisen näköistä näyttäisi oleva. Tosin olihan tossa aikaisemmin se yksi päivä, että näytti koko päivän, että sitä sadetta voisi tulla, mutta ei sitä sitten tullutkaan. Katsotaan. Siinä muuten jatkuu aika hyvä luontoshow siinä illalla, että pieni vesikuuro tuli ja mä palasin sitten telttaan, kun olin seuraalla sitä metsojen showta siellä, niin hetken päästä alkoi taas se kalkatus kuulumaan. Sitten mä nukahdin ja ehkä joku tunnin päästä heräsin, että se on se ihmeellisiä askelluksia johonkin röhkintään. Mä veikkaan, että siinä on joku poro käynyt vähän nuuskimassa siinä ympärillä. Kyllä se hämmensi aluksi kun heräsin semmoseen ihme niin kopsutukseen siinä varmaan tosi lähellä sitä mun telttaa.
Semmonen tilanneraportti tähän väliin, ettei tota vettä ole sit tullut kuin semmosina pieninä ja lyhyinä tihkuina. Pystyin ottaa ne sadevermetkin aika aikaisessa vaiheessa pois. Niissä kulkeminen on sen verran hiostavaa hommaa, että mulla olisi varmaan mennyt kaikki vedet, jos mä olisin pitänyt ne päällä. Siellä se hirvipää nyt siintää. Kyllä sieltä päältä varmasti jotain hyviä maisemia näkee. Sen verran jyrkästi se nousee tästä muusta maastosta. Se ryöpsäytti pikku sateetkin oikeastaan samalla hetkellä, kun toi mäki tuli näkyviin. Saa nyt nähdä kuinka kauan tää jatkuu vai alkoiko se jo laantumaan. Mutta mä tein tuossa aikaisemmin jo sen päätöksen, että ennen kuin mä menen tonne päälle, niin mä lähden etsimään leiripaikkaa tuolta hirvipään pohjoispuolelta Ivalojoen tuntumasta. Siellä oli semmonen Kivikosken kuolpuna, mistä mä nyt ainakin aluksi menen katteleen leiripaikkaa, ja sitten jos illalla on parempi sää, niin mä lähden tekemään iltalenkin tonne päälle. Jos ei, niin mä katson sitten, että koukkaisinko mä aamulla tuolta huipun kautta silloin, kun mä lähden liikkumaan. Huhhuh. Toi suo oli kyllä tän reissu ainakin toistaiseksi kuumottavia asia. Mä olin jo ilmakuvista etukäteen katsellut, että se on varmaan tosi märkä suo ja vaikea ylitettävää. Oli kyllä märkä ja tosi vaikea ylittää. Kerran jouduin jo kääntyä takaisin, kun mä olin ihan siellä keskellä semmoisella hyllyvän lautalla. En meinannut päästä sieltäkään pois. Sitten uusi yritys. Lähdin seuraamaan tommosia mättäitä ja kulin siellä jossain vaiheessa ihan niinku suon suuntaisesti, kun ei vaan löytynyt semmosia paikkoja. Tosi märkää aina niiden mättäiden ulkopuolella. Alkoi stressaa ihan oikeesti. Sen suon ylityksen jälkeen alkoi sataa melko lailla ja mä laitoin semmoisen suoritusmoodin päälle. Kulin vaan siinä kompassisuunnan mukaan ja onnistuin silti kävelemään ohi semmosesta notkosta, mistä mun piti kääntyä sinne kuolpunalle. Vähän niin kuin putosin kartalta. Mut satonkin sitten aika hyville näköalapaikalle tähän Ivalojoen varteen. Niin mä oikeastaan kuulin sen pauhun sieltä kaukaa metsästä ja tulin sitten tähän joelle vaan, että tästä olisi helpompi päätellä, että missä mä oon. Ja en mä nyt pahasti ole kävellyt harhaan. Tää oli itse asiassa ihan onnekas sattumus loppupeleissä. Tässä on kaiken lisäksi ihan mukava kävellä tässä rannassa. Pääsen sinne kuolpunalle asti varmaankin. Toi ei ole vielä se Kivikoski, vaan toi taisi olla Savsajohka, eli Karvajoki, mikä laskee Ivalojokeen. No niin, terveisiä täältä Kivikosken kuolpunalta. Vasta aika lailla mun odotuksiin. Kattelin kartalta, että täällä on tämmönen suht tasainen pläntti Hirvipään ja Ivalojoen välissä. Noin 10-20 metriä tosta Ivalojoen vedenpinnan yläpuolella. Täällä on vanhoja nuotiorinkejä, tälleen selkeästi todettu hyväksi paikaksi aikaisemminkin. Nyt alkoi tietysti tihuttaa just kun mä pääsin tänne, niin mä ajattelin ihan rauhassa etsiä semmoisen mahdollisimman tasaisen telttapaikan ennen kuin mä altistan sen sisäteltan tälle vesisateelle ja kattelee sitten, että mitä mä teen tänään. Tuskin lähden sinne Hirvipäälle. Et jos nyt sen verran toi sade hiipuisi, että vois vähän näitä koskea käydä kattelemaan. Tossa oli yksi lampikin ja kaikkea tämmöstä. Oiskohan se siinä?
No tulihan sitä oltua liikkeessä melkein 8 tuntia ja meni tosi pitkään, että mä sain tän teltan kiilattua tänne kivien väliin. On kyllä aika takki tyhjänä. Ruoan jälkeen sit tietää vähän paremmin, että mitä jaksaa enää tehdä tänään. Se alkoi satamaan uudestaan sen jälkeen, kun mä olin syönyt ja mä ajattelin, että nyt menee koko ilta kyllä teltassa. Kun nyt taisi seljätä hetkeksi tää keli, niin lähdin vähän kattelemaan tätä koskea ja sitä lampea. Jos pitäisi kahlata yli, niin olisikohan järkevämpi mennä tuolta, missä on leveämpi, mutta tommosia hyviä isoja kiviä, vaan lähteä tästä kapeasta kohtaa yrittää. Nyt on hyvä sauma harjoitella sitä kahlaamista. No se oli semmonen pikku sightseeing. Mä menen nyt takaisin telttaan ja taidan syödä sen päivän toisen lämpimän aterian. Sit nukkuu. Jaha, se olisi vaelluksen 6. päivä. Yöllä on ilmeisesti satanut vettä, mutta nyt tuli tämmönen ihan mukava aurinkoinen aamu. Mä laitoin ton aika paljon tavaraa kuivumaan, kun en ollut ehtinyt kuivua. Mulla on tässä leiri ihan levällään ja viettänyt tämmöstä laiskaa aamua, mutta pistän kahvit tulemaan ja koitan sitten saada itteni liikkeelle kohti Hirvipäätä. Vaikka tää vaellus tuntuu tällä hetkellä aika paljon kropassa ja mä oon melko likainen, ellei jopa saastainen, niin tämmöiset aurinkoiset aamut hyvin nukutun yön jälkeen jollain tapaa nollaa sen tilanteen. No olihan se taas ns. Pitkää kivinen tie tänne ylös ja alaskin pitäisi vielä mennä. Mut kyllä se jälleen kerran palkitsi. On täällä tosi hienot maisemat. Metsää on ihan joka puolella. En kyllä tunnista yhtään niitä mestoja, missä mä oon kävellyt täällä reissulla. Et sen verran laakeeta on toi maisema.
Tai no se vaikein suo, minkä mä ylitin eilen, sen mä kyllä tunnistin, kun se on ihan tossa eteläpuolella, kun kurkisti tosta jyrkästä kohdasta. Viime kesän Vintiläkaira-video loppui näihin kuviin ja tunnelmiin, mutta mulla on vielä 2 yötä täällä erämaassa jäljellä. Ja mä ajattelin ensi yöksi suunnata semmoselle Tupaojalle. Se on tossa Ivalojoen vieressä tonne Kutturaan päin. Olisiko siinä joku 6-7 kilsaa Linnuntietä, tai onks edes sitäkään. Ajattelin kyllä siinä matkan varrella yhden puron varressa viettää semmoista aikaista ruokataukoa. No joo, katsotaan kuinka aikainen siitä tulee, onhan se on yli puolen päivä. Mut joo, sinne päin sitten. Kyllä mä hetken aikaa vielä nautin tästä, että oikeesti näkee silleen kauas. Tupaojan leiri on nyt perustettu. Ilmestyinkin aika kivaan paikkaan tähän joelle. Oikeastaan just siihen, mihin mun pitikin. Mutta ei meinannut telttapaikkaa löytyy millään. Ja mä pyörin aika pitkään tässä ympäriinsä. Kävin tuolla joen toisellakin puolella kattelemassa, mutta ei löytynyt. Eikä sit huvittanut myöskään alkaa haravoimaan tota joenvartta tonne ylävirtaan tai alavirtaan päin. Niin tulin sitten takas tähän rinkalle ja totesin, että tähänhän se on laitettava. Vähän ahdas paikka kyllä. Piti vähän virittää ja säätää, että mä sain tuon teltan jotenkin laitettua, mutta eiköhän tässä nyt yksyä mee. Tuo joki kohisee tuossa taustalla aika kovaa, mutta on kyllä todettu, että semmonen kohina on ihan hyvä vauvan niin kuin aikuisen nukuttaja. Niin voi olla, että ensi yönä tulee ihan hyvät tunet. Seuraavaksi pitäisi laittaa ruokaa ja sitten kyllä tiedä, että jaksanko tehdä tänään oikeastaan mitään enää. Tuo lämpö on vienyt aika hyvin voimat. Hyvää huomenta. Se olisi vaelluksen viimeinen kokonainen päivä. Alkaa olla aika juhlallinen fiilis. Tänään olisi ohjelmassa se perinteinen eli leiripaikan nettiminen jostain vaelluksen lopetuspisteen läheltä. Tässä tapauksessa siis Kutturan läheltä. En ajatellut kuitenkaan laittaa telttaa sinne kylän liepeille tai ihan siihen maantien varteen. Mä oon kattonut pari paikkaa tuossa kartalla, mitkä saattaisi olla ihan hyviä, niin mä punnitsen vielä niiden väliltä. Tänään tulee maksimissaan vaan joku 5 kilometriä kävelyä ehkä. Mutta on tossa joitakin jokia ylitettävänä ja tämmöstä. Mutta se on taas tämmösen perus rennon aamun jälkeen pikkuhiljaa liikkeelle. Tää on pikku Rullajoki. Tuolla taitaa olla taukopaikka mulle.
Kieltämättä ihan hyvä paikka pitää leiriä. Tää taitaa olla viimeinen joki mun reitillä, mutta mä en oo nyt ihan varma, että onko tää Rullajoki vai Kivijoki nimellä tässä kohdassa, koska ne yhdistyy kilometrin matkalle ennen kuin ne laskee yhdessä Ivalojokeen. Ja kyllä vain, se on se sama Kivijoki, mikä tälläkin vaelluksella esiintyi ensimmäisenä iltana. Tää on vaan muutama kilometri alavirtaan. Mä oon aika nössö, mitä tulee noiden jokien yli kahlaamisiin. Tai pitäisikö sanoa ylivarovainen. Et mä etin tossakin aika pitkään semmoista hyvää ylityspaikkaa, että pääsisikö saappaat jalassa siitä jotenkin helposti yli. Mut sit mä lopulta vaan menin oikeastaan aika lailla siitä kohdasta, mistä mä aluksi aloin kattelee, että housut pois ja sandaalit jalassa. Et harmi kun ei tullut filmille, että se oli yllättävän syvä siinä jossain vaiheessa, että meinas boksereiden lahkeetkin kastua. Mutta se oli ihan virkistävä kokemus. Mä päätinkin nyt, että mä jään tähän johonkin kulmille ensi yöksi leiriin. Niin mä nyt syön tässä eka, etin sitten kaikessa rauhassa kun telttapaikan tosta vähän ylempää. Vähän jotain sadepilven näköisiä juttuja tuolla taivaalla. Saa nähdä, tuleeko sateet. Joo, vaelluksen viimeinen leiri on nyt perustettu. Tästä löytyy ihan hyvä tasainen paikka just tästä ylempää. Tosin oli vähän vaikea saada noita telttakiiloja tonne kivien väliin. Ja alkoi tietysti just satamaan silloin, kun mulla oli toi sisäteltta vähän niinku alttiina vesisateelle. Kyllä mä sen siihen sitten sain ja ei se pahasti se sisäteltta kastunut. Erämaisuusasteikolla yllättävän hyvä, että joku vanha mönkkäriura tossa vähän alempana kulkee ja yhden sahatun puun ja semmoisen vanhan nuotioringin löysin. Nyt mä ajattelin sit vaan ottaa varmaan rennosti. Käy kattelemaan varmaan tota jokea ja tämmöstä. No niin, se olisi taas tämä hetki käsillä. Mulla on tästä muutama kilometri tonne Kutturaan. Aluksi joitakin satoja metrejä tuosta metsän poikki ja sitten loput tietä pitkin. Eli alkaisi olemaan tää vaellus aika lailla paketissa. Olo on jälleen kerran haikea, mutta helpottunut. Ja mitähän tästä reissusta nyt pitäisi oikein sanoa? No okei, mä mietin tossa siellä illalla, kun en meinannut oikein saada unta. Niin ensimmäinen, mikä tuli mieleen, että oli tasapaksu, silleen tosi hyvällä tavalla. Et maisemia riitti taas alusta loppuun. Ihan niin kuin joka päivälle oli tosi siistejä paikkoja. Ja hyvät päivämatkat oli. Ne menikin lopulta tosi tasaisesti, ettei siellä kovin heittoja ollut, eikä mikään päivä tuntunut raskaammalta tai liian raskalta, eikä mikään tuntunut myöskään mitenkään liian löysältä. Kelit vähän vaihteli, ja vaikka se silloin tällöin tympinen sadesäät, niin ei ne nyt loppupeleissä, tai nyt kun jälkikäteen ajattelee, ollut mitäkään pahoin. Olisi voinut olla paljon pahemmatkin säät. Ja hyvää vaihtelua tuossa lämpötilassakin, että tässä lopussa varsinkin oli näitä tosi kesäisiä päiviä. Mutta siinä alussa oli joku yö, että mun piti laittaa toi makupussi, missä on komfortti -2, niin piti laittaa ihan ylös asti kiinni ja vielä se kaulaaukkokin vähän kiristää. Et ihan hauskaa, että oli semmoistakin vaihtelua. Aika tyypillistä näille alkukesän reissuille musta tuntuu. Vaikka itse sanonkin, niin reitti oli tosi hyvin suunniteltu. Oli siellä tietysti semmoisia yllätyksiä, että joku metsä olikin paljon siistimpi kuin mä osasin kuvitella. Tai sitten, että joku pikku puro olikin vaikeampi ylittää, mitä osasin aavistaa.
Mutta kyllä siinä tosi monesti oli ihan sen ansiota, että ilmeisesti jotain kokemusta on kertynyt näiltä reissulta. Sitten myös se, että on tuntikausia läräillyt noita maastokarttoja ja ilmakuvia ja yrittänyt lukea vähän jotain muiden vaellusraportteja näiltä seudulta, että minkälaista seutua joku on kulkemisen kannalta. Mut en nyt yritä tässä mitenkään lesoilla, mutta täytyy nyt kuitenkin sekin sanoa, ettei kukaan saa mitään ideoita päähänsä. Et kyllä musta tuntuu, että ei tämmönen niinku 100% metsävaellus ihan kaikille sovi. Et vaikka se on niinku tosiaan välillä tosi helppo kulkea jossain kuivalla kankaalla, niinku tosi mukavaa, niin ja tää saattaa olla persoonallisuuskysymys, mutta on se kyllä henkisesti aika kuormittavaa, kun pitää tavallaan koko ajan olla kartalla siitä, mistä sä meet, ja sun pitää koko ajan tietää, missä sä oot, jos sä haluat noudattaa jotain reittiä ja aikataulua. Se on yllättävän vaikea. Saattaa kartalta näyttää, että joo, toi noiden 2 vaaran väli, sehän on ihan helppo tunnistaa maastosta, mutta kun ne on niin laakeita noi vaarat täällä päin Lappiin, että ei sitä aina edes tajua, että oot sä vaaran rinteellä vai huipulla vai oot sä millään vaaralla yleensäkään. Ja sit jos sä oot jo tosi väsynytkin, niin kyllä siinä saa sit olla tarkkana. Ja sit jotenkin se metsä tuntuu välillä ihan loputtomalta. Mut se on myöskin todella hyvä asia, ja jos nyt totta puhutaan, niin se on varmaan se yksi suurin syy, minkä takia mä oon tällekin vaellukselle taas lähtenyt. Ja näihin sanoihin olisi ehkä ihan hyvä lopettaa tääkin raportti. Kiva kun katsoit tää video. Ei kai tässä sit muuta kuin hyvää kesää vaan kaikille. Se on moro.